ollaan tässä Tiikon vuorella Leppävirralla Leppäsalossa. Tuosta vuorelta on ihan kommeet näkymät ympäröivään maakuntaan. Mutta se miksi minä on täällä, niin on tämä Kivenjärkele, mikä on tässä ihan Mehtäautotien vieressä. Tarina kertoo, että tämän Kivenjärkeleen on tänne Tiikon vuorelle viskassu jättiläinen. Ja se on tässä kallion päällä kivien varassa. Käydään katsomaan, miten se siinä kivien varassa on. Tässä näyttäisi ihan kun tänne alle pääsis. Joo. Itse asiassa, jos olisi tämmönen laiheliiniluikku, niin tostahan voisi vaikka ryömiä. Ja jos tonne päin katsotaan, niin tosiaan tämä on osittain tossa kallion päällä ja kivien varassa. Kierrätäänpäs tää ympäri. Mitähän taas korkea? Taas varmaan joku 4 metriä korkea. Leveyttä semmonen 6-7 metriä. Kurkataan tänne takapuolelle. Se on ihan vähän tämmönen niin kuin pystyssä olevan kartion muotoinen. Täällä on vähän niin kuin koperampia lippaa. Olisiko sinne vähän jätetty nuotiopuita tohon? Kurkataanpas tästäkin tonne alle. Joo. Tässä on se kohta, josta tosi laiheliini menisi ehkä ali. Tuosta voisi ehkä päästä kiipeämään tonne kiven päälle. Sieltä se varmaan olisikin vielä paremmat näkymät kuin tosta autolta.